Terveiset hallitusneuvottelija. Joo. Okei. Uha, tsemppiä. Koita jaksaa perussuomalaisten kanssa. Hyydy edelliseen. Mikä on hallituksen tärkein tehtävä? Työttömyys. Työttömyys ja eläkeläiset. Mistä ei saa leikata? Mistä ei saa leikata? Minun mielestä vähävaraisilla ei ole enää mistä antaa. Että sieltä toisesta päästä, mutta sehän tällä koostumuksella on varmaan mahdollista. Paha kysymys, mistä ei saa leikata? Sanoisin just nimenomaan jo ettei enää niin kuin työttömiltä tai mitä mä sanoisin. Hankaa kysymystä. Tätä sitten miettiä. Mutta työttömiltä. Elikkä terveiset hallitusneuvottelijoille, jotka maanantaina aloittaa. Joo. No, toivotaan, että hallituksesta tulee semmoinen, että saataisiin ainakin korjattua työllisyyttä ja sitä kautta sitä ostovoimaa sitten, että kauppa kävisi ja nämä pienyritykset ei kaatuisi sen takia, että ei ole ihmisillä varaa ostaa. Kyllä, ja niin kuin pienyrittäjien verotusta varmaan pystyy jollakin tavalla tarkistamaan. Mä en osaa keinoja kertoa, mutta se olisi varmasti hyvinkin aiheellista. Mikä on hallituksen tärkein tehtävä? Tärkein tehtävä on varmaan se, että saataisiin tämä Suomi tasapainoon ja tosiaankin sitten, että ei ainakaan lisääntyisi tämä työttömyys ja myöskin sitten nämä terveydenhoito ynnä muut asiat, niin kaikki saisi vähän parantua, koska nykyuudistukset ei välttämättä kaikki ole ollut hyviä. Kyllä. Mistä ei saa leikata? Lapsiperheiltä. No, terveiset hallitusneuvottelijoille. Joo, lyhyesti ja ytimekkäästi, make it work.